Myyheniä! Huomenta vaan. Joo, kyllä se tommonen pikkulampi alkaa jo jäätyä. Ei aurinko enää jaksa lämmittää sitä. Joo, pieni lumikuuro tuli siinä. Mitähän noin on nimeltään, mä en muista. Hyvin pöllyy kyllä, ne on vasta nytte kyps, niinku. Tommosia kun keräis oikein hirveä kasa ja sitten jotenkin jonkun raketilla tai jonkun räjähtävän jutun sinne alle. Jotenkin. Juu, tää on ihan. Golfia tulin pelaamaan tänne tota. Joo, ei se kato, ei se juttu luista, kun tää liikaa kun panostaa kuvanlaatuun, niin sitten ei tiedä mitä puhuu. Okei, moikka. Kyllä se on tämmönen keli on paras kuvauskeli, ei voi midistää. Ja auringonlaskuasetus, niin se on. Siis se on vaan. Ei mitään, mulla ei ole mitään asiaa, mutta silti se on niin hieno, että kuva puhukoon enemmän kuin 1000 sanaa. Jotenkin vois. Nää on tylsiä, ei oo niinku. Haluaisin tehdä semmos. Kaikista paras olisi, kun tällaisella kuvalla saisi tehty jotenkin semmoisen, olisi semmoista hyvää juttua heittäisi. Ei oo. No. Kärsikää sitten juttujen puutteesta. Marraskuu. Harmaa ja sateinen marraskuu. Yksinäisen miehen vie. Kalja kori kilisee. No joo. Ei kyllä voi oikeastaan. En mä kyllä sanois näistä syyslokamarras. Ainakaan nyt te on. Ei voi kovin hyvää kyllä sanoa. Mutta nyt sitten kun jumalauta, jos se aurinko tulee, niin sit kyllä lähetään. Sit kuvataan, vaikka ei niinku. Ei haittaa, vaikka ei ole mitään puheaihetta, mutta. Luoja, nyt puhuu Jumalaa. Jees, en mä osaa. Mä haluisin nyt sanoa jotain. En mä tiedä, en mä sano mitään, kun en mä tiedä mitä mä sanon.
tuttu numero kouluajoilta. No joo. Totta joo, tulin tosiaan pelaa tänne vähän golfia, mutta säännöt on mulle vähän epäselvät. Mä otin kameran ja kamera tuli mukaan ja sitten tuli tämmönen kalamiehen reppu. Mä en tiedä, onks mulla ihan oikea varustus, mutta ainakin hyvää kuvanlaatua täällä saat kuvattua, että mä oon nähnyt jotkut pelaa golfia semmosilla mailoilla, mutta kukin taplaa tyylillään. Kyllä. Kyllä, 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 kyllä. Tämäkin on ainoa mahdollisuus oikeastaan tällaisessa golfkentällä. En mä tiedä, saaks täällä olla nyttekään, mutta ei kesällä, mitä et kesällä voi tänne tulla video tekee. Tää on niinku oikeastaan ainoa mahdollisuus. Ja vielä ei oo lunta, niin aika, ja aurinko, hyvä kuvanlaatu tulee, niin aika harvoin tällaisia tilaisuuksia. Mut se on eri asia, että saako täällä olla tosiaan, että no, ei nyt pikku, kun ei täällä kuitenkaan mitään tuhoa tehdä, niin eikä se niin maailmaa kaada. Jes! Katainen saadaan taas mukaan tähän videoon. Katainen on tehnyt paljon enemmän tuhoa, niin eikä tää ole niin paha juttu. Jes! Pääasiassa, että saatiin se Katainen tähän mukaan. Tässä on vielä sellainen keppi, minkä päässä on sellainen juttu. Niin sit tulis varmaan semmonen mieleen, semmonen kulkuri. Tässä on huono kävellä, kun nää on nää on niinku liian lyhyet askel, niinku jonkun verran liian lyhyet noi jutut, mut sieltä tulee auto pilaamaan tää video, elikkä morjes. Juna tulee!
meni jo. Toiset jää jo asemalla. Hitto, täälläkin olisi siisti kuvata ihan rauhassa, mutta tuolkin menee joku raktori tuolla vissiin, niin ei oikein pysty vissiin ihan, niin kuin, ei oikein viitti mennä tuonne ihan keskelle kuvailee mitään. Mutta tosi siistiä, niin kuin olisi tommonen tasainen, niin kuin tuossa olisi tosi hyvä tehdä kaikkia. Tai ei nyt tuu mieleen, kun tää tuli vaan niinku ihan muuten vaan, ei oo semmoista. Eka jos niinku pystyis kuvata ihan niinku rauhassa, ettei tarvi salaa, kun en mä usko, että tää saa oikein olla. En mä tiedä, mut tuskin. Niin tota, et jos eka miettis ihan rauhassa himassa, että mitä niinku tämmösellä tasasella. Kun luonto on niin semmonen, luonto ei oo mikään kovin hyvä kuvausmesta semmoseen niinku. Tällaiset tasaiset pin ja yhden, niin kuin, että se on yhtä väriä suunnilleen, niin se on hyvä. Semmoisen, jos olisi hyvä kuvata sellaisia, niin kuin, vaikka joku punainen pallo tai joku semmoinen kontrasti juttu. Sitten, että sillä voisi tehdä vaikka mitä hienoja juttuja. Ei niin kuin miettisi sitä valmiiksi, mutta ei sitä nyt tiedä, kun tässä pitää nopeasti, apua, siellä menee reaktori, en mä ehdi nyt, nyt pitää nopeasti 5 sekunnissa tai jotenkin. Mutta että helvetin hienot mestat olis. Ei sulla enää tommonen lampikaa. Kello on 1 päivällä, niin vieläkin on jää tossa. Ei se näy siihen, mutta ei se ehdi enää sulaa päivälläkään. Vaikka kirkkaalta taivaalta paistaa aurinko, niin. Mut joo, no mitäs ihmeellistä siinä on, marraskuun, eikä se mitään, onko siinä jotain outoa? Ei. Ei oo routa vielä ajanut porsasta kotiin. Missähän täältä sais kahvia? Aha. Tuolta sais ainakin teetä, mutta mä en teetä juo, mutta no, pitää varmaan tyytyä sitten teehen. Ei vielä pääse luistelemaan. Mut joo, on se. Tää on siistiä, kun tää on tällaista. Tosin ei se kyllä varmaan siihen, mistä sen kamerasta näkee, onks tää jää. Tää on semmoista niinku pikkasen jäässä. Toivottavasti kuvaaja ei oo jäässä. Tai kuvattava, kuvaaja ja kuvaaja, ohjaaja ja näyttelijä ja tuottaja, kaikki on samassa nipussa.
käsikirjoittaja. Ei se sula enää varjopohjista. Edespäin kello on jo 1:30. Aurinko paistanut koko päivä, mutta tähän ei ilmeisesti oo. Mielenkiintoista. Jätän jälkeni. En mä keksi mitään paremmin. Mun hiilijalanjälkeni on valtava. I have a dream that one day this nation will rise up. Ei viitti kiivetä siihen, se on liian pieni. Tästä tulee hyvin esiin se ongelma, että kirkasta ja sitten täällä, että sitä ei niinku pysty. Se mitä silmällä näkee, niin se ei oo ihan, sitä ei oikein niinku saa semmoseks niinku, ellei sit lisää valotusta, mut sit se, ei se oo hyvä. Sit tää ylivalottuu, ei se. Se ei oo aina niin helppoa tää valotuksien kanssa. Ai, kuka on antanut jälleen luvan tulla liian aikaisin? No se on tärkeintä, että siihen ei tuu lunta vielä päälle, että siihen, että siitä tulisi tasainen, se olisi paras.
tää se on vaan hienon näköistä. Ei voi muuta sanoa kyllä. Kyllä se vielä sulat, kyllä se sulaa niinku. Kyllä se aurinko just sitä sulattaa vielä, mutta vähänkin kun on varjon puolella, niin ei sula sitten joo. Mielenkiintoista kyllä. Ei voi muuta sanoa. Virsien määrä on jotenkin ihan älyttömän paljon. Mä en tiedä, mikä sana siihen sopisi hyvin. Mietitäänpä sitä sanaa. Joo. Joo. Toi oli hyvä idea. Mietitään sitä sanaa, mikä se on. Viefsien määrä on aivan järkyttävää. Kommenttien määrä on absoluutti. Ei. Mietitäänkö tota, mitäs me mietitään seuraavaksi? Mietitäänkö tota sammaleen kasvunopeutta? Moikka! Kyllä! Tämän videon sanainen sisältö on erittäin jotenkin. Ole sinäkin eka, kirjoita kanavalleni. Eka, toka, kolmas, niin saat keksin. Ja respektiä ES-jonnet kumartaa. Olin eka. Mutta kuka on vika, se on vielä kovempi. Poing, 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 poing. Tänään me pelataan golfia. Valitettavasti golfkenttä jäi tonne matkan varrelle ja golfmailaa emme edes omista. Mutta golfpallo meillä on. Ei aina pidä valittaa. Pitää iloita siitä, mikä on. No niin, katsotaan, miten golfpallolla käy. Hitto, jos se, mä haluais uhrata tätä. Olein one.
katsotaan, mihin asti golfpallo liukuu. Meneekö vastarannalle asti? En mä saa suoraan heitettyä kuitenkaan, mutta katsotaan, mihin asti menee. Aika. Näkyyköhän, en tiedä näkyykö sinne, mutta se oli kyllä puttien putti. Tiger Woodski kalpenee kateudesta. Kyllä se. No ei se tonne, siis ei olisi mennyt kyllä tonne asti, mutta siis olisihan se tosta mennyt vielä reippaasti eteenpäin, kun se oikein niinku vielä ponnahti, eli vauhti oli vielä. Hitto kun ei tiedä näkyksi sinne asti. Pomppas oikein ilmaan vielä. Paljonhan tosta on matkaa. I'm so sorry, I'm sorry, I'm so sorry. My heart gonna break up, eiku minun sydämeni särkyy nyt, mutta ei voi mitään. Pakko tehdä videon vuoksi rikkoa tuo. Terve. On ilmoja pidelly. Olisiko joku tulla vähän jeesaa, mä en pääs pois täältä. Vai pitäis mua ottaa tammikuuhun asti, että mä voin kävellä tosta yli. Joo, tosiaan. Voi tulla aika pitkä video tammikuuhun asti. Riittääköhän akku ja muisti? Täällä on vähän orpo-oloe varmaan olla 2 kuukautta. Ei oo nettiäkään eikä. Joo, näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän. Auttakaa! Miten täältä pääsee pois? Kaikki varmaan tietää sen videon, missä vespa meni töihin.
kyllä mulla on kans vähän omatuntoa kolkuttaa, että munkin, mä oon vaan työtön enkä tee mitään ja kyllä mä alan nyt töihin kyllä. Onneksi ei ole kettingistä tehty, että ei työ tekemällä lopu, perkele. Onpahan jotain työtä sentään, että se on tärkeää, että tehdään töitä. Ei sillä ole mitään väliä, mitä kunhan töitä on. Ja jotenkin väkisin tehty video, se on tärkeintä. Äkkiä se päivä painuu mailleen. Kello on 3:50. Se on jo ihan niinku... On jo ihan niinku... Ei kauan enää, 1/2 tuntia varmaan, niin se menee jo mailleen. Ihan tai tossa puitten niinku joku tommonen, ton verran, että jotenkin se on, en tiedä miten se on, tosi alhaalla. Parempi ei ikinä kuin myöhään. Vai miten se meni? Vähän liian matalalla jo aurinko, mutta kelvatko on nyt tommonen? Se on pitäis... Tuolta mistä mä lähdin, niin, tai olin tuolla, niin siellä se oli vielä... Se menee niin nopeasti laskee, että ei ehtinyt vaikka kävellä aika reippaasti. Jos pitäisi fillari, sieltä tulee auto pilaamaan. Okei, jes, moikka. Jylhä metsä. Aika harvinainen näkyy, mustaa tai multaa ja sitten keltaista ruoho tai juttua ja sitten vihreitäkin on vielä. Näkyykö se sinne? Kaikki 3. Samassa junassa.